käynnistynyt. Ja mä en ole vieläkään sanonut, että on oikein screenshotteja. Ja... Sad. Mä en ole vielä sanonut, että kaikki screenshotteja. Et juu. Oikeesti. Start. Okay. Taas täällä se tyyppi. Niin, kiitos. Start. Miksi mä oon aina kriimeitä? Mun on offices vieressä. Okei, mennään tekemään tehtävää ulkona. Sitten mennään laboratorioon. Koska investori. Kuka muuta on vähän mua administa, niin mä teen sen takia. Labyrintti tehtävän teko. No ensin toi ei mene läheskään ykkösellä. Mä voisin nyt tehdä täällä tarpeen tehtävää. Siis ei täällä vaan täällä. Oh no! Next office. Oikeesti? Miksi? Kaikki suus paitsi minä. Niinpä tietysti. Mutta ei mulla ollut muuta. Moi moi!